16-äkäinen kone. Radeon 7800 XT 16 giganen Sapphire Nitro Plus malli. Sitten on Kolinkin kotelo. Sitten siellä on 8-puokki Corsair RMX irtolähde. Sitten 5600 Xn Ryzen B450 Asus emolevy 16 gigaa 3200 MHz muistia ja teräinen 2,5 tuumaa SSD. Sitten voi kurkkia sisään. Siellä on 6 tuuletinta kotelossa ja silleen näyttikselle tuki, ettei se roiku. Tuosta se vaihtaa väriä. Saa ne poiskin, jos ei jaksa kattoo. Näyttiksen valoja ohjataan ohjelmalla. Windows 10 Pro Suomi aktivoitu. Voi päivittää 19, jos haluu. Tommonen näyttis. Maksaa ainakin 6,5 kaupassa. Tällainen kone.